No niin, nyt voisi toimia ehkä vähän paremmin. Ei siinä, kokeillaan vähän rullailla. Katsotaan mitä tulee. Mä jouduin poistamaan noin pari videoa tossa, jotka mä tossa äsken tein. Tuli noin 200 euroa voittoa suunnilleen. No ei nyt ihan, ei miten 200, no aika lähellä. 200 noustiin tosiaan tonne 299 euroa, oltiin 300. Video kaatu. Se oli jotenkin, mä tiedän, siellä tapahtui jotain kummallista, mutta ei mitään, lähdetään kokeilemaan lisää. Yritetään uudestaan ja tästä nämä mun rullailuvideot sitten alkaa vissiin. Nyt niin kuin oikein enemmänkin. Ja no tosiaan, mä yritän tämmöstä randomikanavaa, mä pistän ehkä vlogeja, kasinosettiin ja jos joku haluaa katsoa, niin kattokoot. Kiitos siitä, jos pysyä mukana ja kokeillaan vähän pyöritellä sitten. Eikä siinä mitään, aloitetaan Quickspinin pelistä. Niissä äsken tuli jotain. Aloitetaan niistä. Quickspinin peleistä ja aloitetaan siitä eteenpäin. Yhä randomilla. Tämä en ole ennen pelannut. Mikähän mä en ole ennen pelannut. Tämä on varmaan kaikkia tahkunut jossain vaiheessa. Mikä näyttää sillä niin kohtuu järkevältä. Tai ei mikään näistä järkevältä näytä. Okei, Mighty Arthur. Kokeillaan siitä. 3 bonussymboliä, 3 bla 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 bla. I want it now. Katsotaan, mitä tästä voi voittaa. Tosiaan peliehdotuksia voit kertoa mulle kommenteissa ihan missä vaan, että mitä, jos tiedätte kasinopeleistä jotain, mitkä on hyviä etenttiä. Mä oon suosinut aika paljon Play & Go jonkin verran, mutta kertokaa ihmeessä. Tosiaan aika tämmöstä pikkupalkkua mä laitan tässä näin yleensä, että se ei ole ollut. Euro on semmonen välillä 2 euroa. Okei, hullutellaan. Mut siis aina se peret low rollin meininkiä. Ainakin näin aluksi. Katsotaan myöhemmin sitten, jos joskus saa vähän jotain isompaa voittoa, niin sit voi pistää panostakin toki isommaksi. Ja tää peli ei nyt oikein tahdo lähteä. Jätetään siihen 9-2-90. Ei tässä ole bonusta eikä mitään. Kyllä näkee aikaa pelistä ja suoraan, että minkälainen se on. Se oli ihan hyvä se Wildi juttu siinä, mutta kun näkyy, niin kyse suoraan silmin. Joo. Semmoista peliä kuin Ice Wolf.
Sitä mä oon tuossa hakannut, äskenkin jo hakkasin, mutta se video, se kaatui jostain syystä, meni kaikki ihan pilalle. Kokeillaan nyt uudestaan, jos se nyt sitten antaisi vähän enemmän gas moneya sieltä. Ice Wolf. Ja siitä lähtee elonpanosta ja tonnaa. Itse asiassa toinen, mikä tuolla on tuo ylhäällä. Toi riivi, ton kun saa käyttöä. 10 kertaa 50. Ja kaikki noin, niin sitten tulisi aika reippaasti maruun, ettei osu vaan joku tosiaan. Niin tällä on käytössä usein, että niin tosiaan mikään ei osu. Ja kato, oho. Sieltä noin osu tuon rouvaus, mutta saapa ihan, yllättävän hyvä oli kyllä siihen nähden, että aika niin kuin saipa rivi oli. Kato, mitä se nyt tapahtuu? En olisi uskonut tuohon jatkumiseen. Ja näin siinä yleensä käy. Sitten kun sulla on tuolla 3x2 wildia ja kaikkea muuta, niin se jää niin kuin ihan ketty. No mahdollisuudet tässä pelissä on ihan uskomattomat. Joku varmaan ehkä tietää, jos joku on tätä pelannut joskus, mutta mä oikein tiedä. No siittähän se lähtee vasaroilla. Hamiltonain, yes. Euro, nice. Mut siihen sillä hetkellä. Sanotaan, että ensimmäiset kaksi, kun se rikkoo ton jään, niin se on niinku vaikeinta. Monesti sen jälkeen se on mulle helpottanut. Sitten on mahdollisuus jatkumaan, se on ihan uskomattomasti. Tää on niinku yks vaikeimmista. Ja näin, koska se, en mä tiedä. Tosta jos se jatkuu aina sitten, niin sitten on aika hyvä semmoset käännökset, mutta en mä tiedä. Sekin on niinku kotkamahdollisuuksia. Kato, oho, äskä, mitä? Se tulee vielä. Se rikkoo aika hyvin. Siinä on mahdollisuus toki kasvaa, mutta ei tuu aata esimerkiksi ne eteen, niin se tilaa sitten taas kaiken. Ihan kato, kaksi wildia hukka. Niin siinä usein käy. Se on niinku tosi raskasta. Ne on varmaan kaikkein raskaita, kun näkee tuo yläriivissä on jotain niinku ihan huippua. Kato, oho. Se on siis harvinaisen iso voitto alkuun. Kato, ja jatkuukin nyt. Olisiko nyt semmoista potentiaalia? Viis, pitääksä sinne ylös sitten? Teemu Tilohakko. Mut vielä. Taas oli niinku potentiaali tossa kierroksessa, oli niinku ihan uskomattona. On se niinku hyyty vaan kesken. Niin kuin se mulla usein teki. Tosiaan tässä pelissä niinku isoin voitto, mitä mulla on ollut, niin on se 300 €. 250 €. No, se on ihan... Silloin oli muistaakseni joku siellä 5x tuolla ylhäällä taisi olla. Ja se oli tosiaan silloin, niin mä olin ihan ihmeessä, että mitä täällä tapahtuu. Tästä pelistä niinku, mä en uskonut, että tuosta voi voittaa oikeesti jotain. Tää on niinku mä ajattelin, tää on aika tämmönen niin sanotusti vaikea peli, että eteneminen on mahdotonta. Tää varsinaista bonuspeliähän tässä ei oo, että se on niinku taas vähän letdown, mutta toisaalta ei tämän välttämättä tarvi. Sitten tässä tarvii vain se jatkuma olla ihan uskomata. Mä en tee tosiaan 280 € tässä nyt ihan raja, että minkä alle mä en nyt tätä peliä enää jatka, koska tää nyt näyttää taas vähän kuivuneen kasaan. Ai voi. Joo ei. Mutta niinku tuolla Elk-pelitoimittajalla on. Sillä on ihan niinku ihan potentiaalisia. Peliästä mä en oo ikinä itsensä voittanut mitään. Otetaan se käyttöön. Black River Gold. Siis näissä peleissä on niinku just näissä on niinku potentiaalia on ihan uskomattomat määrät, mutta niinku tässä tarvii niinku kaikki tähdet olla ihan kohdalla. Siistiä kompaktia ja sitten toi tulee, sit tulee vaikka tommonen kokonainen wildi, kun toi täyttyy, niin se, sitä en oo ikinä saanut. Ja sen kerran tosiaan euro betsi. Lähdään siitä liikkeelle.
ensimmäinen pyöräytys. Toinen. Bonus-symboli nähtiin. Yes. Tässä ne voitot on pieniä. Tässä niin kuin ensimmäisellä pyöräytyksellä, mutta... Sitten se jatkuu niin kuin Mega S. Esimerkiksi tommonen kun tulisi tohon noin... Toivottavasti oli siis meinaan potti, mutta kun ei taas osunut. Ei, kato, näin, 10 sen. Nyt jos on kyllä jätkä, niin se on 5. Joo, okei. Okay. Nyt se niinku pitäis sitten, joo, niin se tarkoitti. Niinku niin ihmeellinen peli. Potentiaaliahan siis tässä on ihan uskomattomasti näissäkin peleissä, niin voi voittaa ihan järjettömiä summia, mutta arvaa kuka näistä ei voita. Tuo Wild Compassikin, niin mä en niinku ihan perillä, että miten se niinku tupaa näitä wildeja sinne sitten tykittelee. Niinku nythän ei laittanut yhtäkään sinne. Ja syy, mä en oikein ymmärrä. Ehkä vois lukea sääntöjä, mutta en mä semmosia. Mä menen yleensä sellainen niinku arvalla ja kuljen mukana. Kato, nyt se rupes räikkiin niitä. Ei räikkiin, mutta siis... Kato, 15 senttiä. Do it again. Siis tää? Onko mikään turhauttavampaa? Eipä oikeastaan. 3 pyöräyttä vielä. Oho. Niin, ja no, mä luulen, että niinku toi itsessään ei oo wildi, sehän siinä on niinku... No nyt se muuttuu wildiksi, mutta se meni sitten hukkaan, kun nyt taas tekee näin hukkaan. Kato, kauheeta voittaa, katsoa toi voittaa. 80 niin nyt tarvitsen mitään bonusta tai jotain huipeita, mutta... Mä en tiedä, että on tässä enää mitään mahdollisuuksia mihinkään. Niin kuin mä sanoin, ei ole 7.40, eli vedetään nyt vielä 3 kierrosta. 1, 2 ja 3. Bleh. What a waste of time. Uudet pelit, mitä tuossa on, niin ihan saipaa. Okei, las. Etitään vaikka joku. Tämän Play and Go joku täältä. Olen tykännyt tuossa Leprechaun Goes Egypt. Se on ihan ollut hyvä. Samba Karnivaalista mä vedin ihan uskomattomat rahat joskus. No uskomattomat, mutta siis niinku, no, 300 euroa siittäkin ottanut ja se on mulle aika paljon. Inferno Starissa mulla jäi joku kolkuttelee tonne takaraivoon, että sitä pitäisi ehkä kokeilla vielä. Kokeillaan sitä nyt sitten vielä. Inferno Staria. Vedetään sinne vaikka se 10 sitten. Eli 249 euroa on sitten, kun tää peli on ohitte. Tai mahdollisesti enemmän. Euroja. Siitä lähtee. Ei, mä olin 60 sen jäljellä. Tiettää, mitä nähdään. Ei oikein päivittynyt pelisautta. Mutta 250 siihen jätetään tähän. Tää vaikuttaa vähän mitään sanomattomalta kyllä. Jos siinä tarvitsisi jotain osua, niin voitot tuntuu olevan niin mahdotonta voittaa. Ja kahdella rypäleellä euro. Ei paljon lämmitä. Mä oon katsoin, että olisi voinut sitruunaa tulla sinne vaikka 5, mutta miksei tullut, niin koska. Koska. Niin. Diipa daapa. Diipa daapa.
Ba-ba-da-ba. Täällä on kyllä aika tämmösiä niinku aika tiukkoja settejä täälläkin. Ymmärrän aikavaroituksesi. Win-win, Lucky Diamonds. Nää on ihan kovia pelejä, mutta siis tosi vaikeita. No, voin näyttää tosta hyvän esimerkin Ace of Spades. Tästä en oo voittanut niinku... En varmaan... Euroakaan. Tämä on ihan käsittämätöntä. Mut siis niinku ju... 4 vasiusymboleita on 3 tuplaa. Tästä voin... Mä haluan kyllä nähdä, mitä tässä tapahtuu, kun rypisee 3 noita patoja tohon noin. Ding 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 ding. Siinä on jotain tyhjästä kiinni. Jotain. Bam. Tän niin noille sai 2 euroa. Aivan oha, mä sitten voittanut ainakin 2 euroa tässä joku. Tosi haastavaa. Tosi tylsää siis. Tää on niinku tylsimmästä tylsintä kattella. Tämmönen peli. Tää vie pari. Ei. Eikä antanut mitään. Nää on siis näynyt. Tää... Se varmaan jo isot voitot on. Sitten ne rupee ropiseen, mutta... Oi. Täällä... Pistää tän paussille tää homma. Tarvitsen ottaa tän 200 euroa pihalle ja... Kokeilla sitten myöhemmin pelailla jotain pikku... Pikku lisäyksillä jotain hommia, mutta tota... Otetaan nyt sitten joku semmonen... Otetaan tältä kolikkopeleissä joku ihan randomisetti. Brrrr, pyöritetään brrrr. Egyptian King, Wishmaster, Cauldronia. Ei, tekisi mielellä vähän routeen vetää, mutta... Suurin osa on niinku ihan tämmöstä. Butterfly Lover. Kuulostaakin niin huonolta jo, että muistaakseni pelasinkin sitä ja se oli oikeesti aivan trash. Book of the Iris. Niitä mä en tämmösiä bug-pelejä mä en tykkää enää pelata. Joskus oli ihan semmosia ihan suosikkeja, mutta kun niistä ei vaan, se on niin vaikeita. Illusions 2, Treasure Da Vinci, Jibilevi. Penry. Golden Ticketti oli yllättävän hyvä. Kato, siinä se on. Super Hot Fruits Inspired Gamingin. Peruspalvelu, nelikä pyörätä sitten saa, joo. Nää on tämmösiä, mä joskus silloin tällöin aina kokeilen näitä. Katsotaan, irtoisko mitään. Any win of force take most has the feature play up to 50 hot spins for big breezes. No niin. No, nautitaan tästä. Ja pelataan siihen 220 tätä ja sitten mä lopetan ja katsotaan seuraavalla kerralla sitten lisää. Nämä on tosi vaikeita pelejä.
2 vielä. Pakko vetää 15. Wow, kymppi. Aivan. Kai me vedetään. Ainakin yksi. No kyllähän on. Joo, ideana ihan hyvä, mutta... No, pakotti 2. Ja viimeinen. Absolutely shite. No ei mitään. Kiitti, jos joku jakso katsoo tätä ja... Ei siinä mitään. Mä palailen taas uusissa merkeissä. Ehkä mä teen sen V-login sitten tai jotain muuta, mutta katsotaan. Tosiaan hirvi 138 varmaan riittää ihan tälleen. Ja... Ei mitään, kommentoikaa, ehdottakaa, tehkää mitä vaan. Mutta ei mitään. Kiitos ja näkemiin.